Hyvää huomenta, rakkaat kuulijat. Tänä aamuna luetaan psalmia. Tässä on tuttua tutumpi psalmi 23. Daavidin psalmi. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Vihreäiselle niitylle hän vie minut lepäämään. Tyynten vetten äärelle hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni, hän johtaa minut vanhurskauden teille, nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin kuoleman varjon laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun väkevä kätesi ja paimen sauvasi lohduttaa minua. Sinä katat minulle pöydän minun vihollisteni nähden. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitsevuotava. Sula, hyvyys ja armo seuraavat minua kaikkina elämäni päivinä. Ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Aamen. Ja sitten minä luen vielä psalmi 139. Musiikinjohtajalle Daavidin psalmi. Herra, sinä olet minun tutkinut ja sinä tunnet minut. Sinä tiedät, milloin minä istun ja milloin nousen. Sinä ymmärrät ajatukseni kaukaa. Polkuni ja makuusiani sinä olet vaaksalla mitannut. Kaikki minun tieni ovat sinulle tutut. Minun kielelläni ei ole sanakaan, jota sinä, Herra, et täysin tuntisi. Edestä ja takaa sinä olet minut saartanut. Olet laskenut käteni päälleni. Tämä tieto on minulle ylen ihmeellinen. Niin korkea, etten voi sitä käsittää. Minne voisin mennä sinun henkesi ulottuvilta? Minne paeta kasvoisi edestä? Jos nousisin taivaaseen, sinä olet siellä. Jos tekisin vuoteni tuonelaan, sielläkin sinä olet. Jos kohoaisin aamuruskon siivin ja asettuisin asumaan meren ääriin, sielläkin sinun kätesi minua johtaisi. Sinun oikea kätesi pitäisi minusta kiinni. Ja vaikka sanoisin, pimeys peittäköön minut ja valo ympärilläni muuttukoon yöksi. Ei pimeyskään kätkisi minua sinulta, vaan yö valaisisi kuin päivä, pimeys olisi kuin valo. Sinä loit minut sisintäni myöten, sinä kudoit minut kokoon äitini kohdussa. Minä kiitän sinua siitä, että minut olet tehnyt ylen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi. Sieluni tietää sen sangen hyvin. Minun luuni eivät ole sinulta kätkössä. Kun minut salassa valmistettiin, kun minut kudottiin taidollasi maan syvyyksissä, sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Kaikki päiväni oli luotu, kirjoitettu sinun kirjaasi, ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Kuinka kalliit ovat sinun ajatuksesi, Jumala, kuinka vaellat? Kuinka valtava onkaan sinun määräsi? Jos laskisin ne, niin niitä olisi enemmän kuin hiekan jyviä. Minä herään ja olen yhä sinun luonasi. Jumala, kumpa sinä surmaisit jumalattomat, murhamiehet väistyköön luoltani. He puhuvat juonitellen ja lausuvat nimesi turhaan nuo vihollisesi. Herra, enkö vihaisi niitä, jotka sinua vihaavat? Enkö inhoaisi niitä, jotka sinua vastustavat? Minun vihani on loputon heitä kohtaan. Heistä on tullut minun vihollisiani. Tutki minua, Jumala, ja tunne sydämeni. Koettele minua ja tunne ajatukseni. Ja jos näet tieni johtavan vaivaan, ohjaa minut iankaikkiselle tielle. Aamen. Rukoillaan tähän. Pyydetään taivaan isän siunasta ja varjelusta tähänkin päivään. Kiitos, rakas taivaallinen isä, pojastasi Jeesuksesta Kristuksesta,
jonka sinä annoit tänne maailmaan meidän syntiemme tähden. Kiitos Jeesus siitä, että sinä Golgatalla sovitit kaikki meidän synnit. Ja uskomalla sinuun me saadaan tässä hetkessä uskoa kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä johdat meitä taivastielle. Kiitos Jeesus siitä, että sinä siunaat tänäkin päivänä meidän perhekuntia. Sinä näet siellä puolison, lapset, lapsenlapset, jokaisen ystävän. Herra, siunaa ja varjele heitä ja anna voimastas voimaa. Kiitos Jeesus siitä, että sinä siunaat meitä. Jeesus, sinä näet nyt tämän sodan melskeen. Me pyydämme, että tulisi rauha ja johda Jeesus sinä oikein, että kaikki sodat loppuu ja sinä pääset tulemaan tänne. Kiitos Herra siitä, että sinä siunaat oikein omaisuuskansaa Israelia ja annat sinne sinun rauhasi. Me oikein toivomme rauhaa Jerusalemille. Herra, siunaa heitä ja siunaa meitä nyt, aina ja ikuisesti. Aamen.